Moi, mä oon Tuulia ja mä työskentelen Ensi- ja turvakotien liitossa nettiturvakodin kehittäjänä. Lomat lähestyy ja juhannus on tulossa. Jos tilanteet kotona muuttuu pelottaviksi tai uhkaaviksi, ei kannata jäädä yksin. Apua on tarjolla. Nettiturvakoti tarjoaa paljon tietoa ja tukea ja myös paljon yhteystietoja erilaisista tahoista, jotka tarjoaa apua. Juhannuksen jälkeen me päivystytään nettiturvakodin chatissa tehostetusti ja me ollaan paikalla myös heinäkuussa.